No moi! Täällä on Games 528 pelaamassa, menee craftaa! Tää on tällanen hyvä peli, missä pitää olla tyyppi. Täältä voi pelata jotain. Mä voin ottaa tosta vaikka ton. Näin. Tähän lataa ihan hirveen kauan aina. Ihan hirveen mielettömän kauan. Mä en jaksa ikinä odottaa. Mä menen syömään kakkoa, ottakaa. Akku loppunut. Vähän niinku ois akku loppunut. Ai ai ai! Se on kummitus! Sitä pitää muistaa varoa. Kummituksia ei ole Minecraftissa, mutta mulla on jostain syystä täällä. Mä en kyllä ymmärrä uhtaa, että miksi mulla on täällä, mutta tällaisia ne kummitukset kuitenkin on. Mun joku kaveri vissiinkin latasi mulle tällaisen. Oho, mä kuolin. Nyt joudutaan taas odottaa tätä latausta. Mä laitan paussille. Noin. Enää ei latannut peli. Mutta nyt tää peli toimii huonosti. Tää pitää nyt odottaa. No nyt mä sain tän toimii taas. Mutta mä en kyllä yhtään ymmärrä missä mä oon. Missä mä oon? Missä mä oon? Mun hieno paikka meni hukkaan. Mä oon nyt autiosaarelle juuttunut ja mä en voi tehdä uhtikas mitään. Nyt mun on oltava reipas ja rohkea ja hupattava veteen. Ja tuolta mä voin lähteä lentään. En voi lähteä lentään. Mistä se johtuu? No voin lähteä näkökulmaan. Mun joku kaveri latas mulle tänne, että täällä on tällaisia outoja puita, jotka jostain suusta kävelee. Siis on. Toi on zombi. Niitä pitää aina lyödä, kun sellainen tulee vastaan. Näin. Sit pitää juosta karkuun. Tai muuten käy köpelösti. Toi tuolla on sellainen hiekka. Mä en tukkaa sateesta, laitetaan se pois. Ja mä laitetaan saman tien päivä. Mä en kyllä yhtään ymmärrä, miten mä pystyn laittaa päivän tai sateen, mutta jos te ymmärrätte, niin laittakaa se tonne, missä lukee kommentit. Niin mä oon tosi tuutuvainen ja mun kaveri ei oo suostunut kertoon. Sen nimi on Petri. Mikä toi musta, joka kävelee tuolla vedessä, ihmeellinen? Mun täytyy sukeltaa varmaan etsimään sitä. Siellä. Siinä se oli. Nyt mun täytyy sukeltaa varmaan etsimään sitä. Sukella! Sukella! Hyvä. Mun tyyppi sukelsi. Nyt mun täytyy äkkiä kaivaa ennen kuin mä uppoan. Täällä se musta tyyppi nyt sitten on. Se on sellainen riipperi. Ne ei ole ihan mukavia tyyppejä sen takia, että ne saattaa tappaa oman tyypin, koska ne osaa räjähtää näin. Mä unohdin, että mä kuolen, kun se räjähtää. Mä en vaan ymmärrä yhtään, että miksi mä en ikinä kuole, kun se räjähtää, vaikka kuuluis kuolla. Tää on tällainen luola. Mä en yhtään ymmärrä, mitä toi on, mutta mä... Siitä saa vaan sitä, se on aika rumaa mun mielestä. Kato, täällä on näitä outoja kummituksia, mistä mä oon uhtaa ummarra. Älä kau kimppuun! Mä oon täällä luolassa. Tota pitää lyö! Ei jää! No ei mä pelleilin vaan. Ei kai haittaa, jos mä vähän laulan.
aika hyvä laulua oli, mut mä laitan tohon soihdun. Ei kai tää teitä häirii. Jos jotakin tää häirii, niin sitten pitää lopettaa näiden mun videoiden kattaminen. Vaikka mä en aio tehdä näitä kuin tän yhden, niin tää on nyt oikein tällainen extra keräilyvideo kaikille keräilemistä harrastaville. Mä en harrasta keräilua. Hei, täällä on ollut joku. Mä en yllä yhtään ymmärrä, että miten tänne luoli aina ilmestyy tyhjästä soihtuja, mutta jotain täällä on tekeillä. Mä en yllä yhtään ymmärrä mitä, mutta jotain tosi pahaa juttua. Noita kummituksia sit pitää varoa, muistakaa kaikki. Mä en kyllä yhtään ymmärrä, mistä ne on ilmestynyt tänne, mutta jos joku ymmärtää, niin sitten sen pitää lähettää mulle tonne sellainen viesti. Mä en kyllä yhtään ymmärrä, mistä nää on tullut nää soidut tänne, mutta jos joku ymmärtää, niin voi lähettää mulle viestin. Se olisi oikein mukavasti tehty, kun mä en yhtään ymmärrä, miten tätä peliä pelataan. Mut mä osaan kävellä täällä ja laittaa auringon ja sateen päälle. Ja tosta saa, että mä kuolen ja en kuole. Kuolen ja en kuole. Noin. Sellainen nappi, mistä mä en tykkää painaa, mutta mä halusin nauttaa teille YouTubelaisten katsojille. Ja mä lähden tonne pinnalle. Mä pystyn lentämäänkin, kun mä oon supermegatyyppi. Se pystyy lentämään, kun mä oon supermegatyyppi. Ette varmaan usko. Mutta kattokaas tätä. Wow! Mä en tiennytkään, että mä pystyn lentämään. Mut nyt mä lähdetään tänne seikkailulle. Ja meidän pitäisi löytää joku paikka, jossa on ei oo niin hirveästi kaikkia pahoja tyyppejä. Ja mitä mun piti vielä sanoa? Niin, että niistä... Niin mitä? Siellä on joku tyyppi. Kukahan tyyppi siellä on? Mä en kyllä yhtään ymmärrä. Miksi noita tyyppejä on niin paljon tuolla merenpohjassa? Käydään katsomassa, miksi niitä on siellä merenpohjassa niin älyttömän paljon. Jos joku ymmärtää sen, niin lähettää mulle sitten viesti. Hei, kattokaa, tossahan on sydän. Alas! Alas, tyyppi! Jee, mä pääsin alas. Mä yhtään ymmärrän, että miksi täällä on näitä tyyppejä näin paljon, mutta sen mä kuitenkin oon ymmärtänyt lähiaikoina, että noi räjähtää, että jos joku ymmärtää, miksi ne räjähtää, niin lähettää sitten viestiä mulle, mutta sitä mä en kyllä yhtään ymmärrä, miksi nää luolat on aina niin täynnä vettä, että siellä ei pääse edes kävelee, kun ettei, mä pelkään, että mä uppoan. Mä pelkään. Jos joku keksii keinon, miten ei uppoa, niin lähettää mulle. Ja jos joku tietää, mitä toi tollanen on, niin lähettää mulle viestiä. Se olisi oikein mukavasti tehty, kun mä en yhtään ymmärrä, että miksi toi on, tota on kaikkialla. Niin kerran mä löysin sitä ihan hirveesti. Ihan hirveesti oikeesti. Hirveemmän paljon, mitä kukaan ei ole ikinä nähnyt. Ihan hirveen paljon. Nyt mä lähden tänne lentoon mä sanon, että moikka, koska mä nyt meinaan lopettaa tän, että joo, nyt moikka.